Morjesta Mottingista. Tänään mennään kaverille. Tässä hieno, upea pyöräni. No ei tää mikään upea oo. No. Rasapala. No niin, lähdetään menemään. Tou! No niin. Moipa. Mennään jo. Me mennään jo. Okei. Pyöräily on vaikeaa. Ainakin. Voi ripoi. Ui! Tässä menee kauan. Kuvaan. Oh! Ei hitto. Oi pip. Oi ei, nyt ei mene hyvin tää päivä. No niin. Voi! Lähdetäänpäs menemään kaverille. Päivinti. No niin, täällä alkaa vähän satamaan. Ui, piip. Hei, älä. Miksi sä kerrot mun nimen YouTubelle? Ihan kivaa. Täällä vähän sataa. Sata ropisee, tili pom. Pa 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 pa. Hui piippi. Miksi tää YouTubettaminen on niin vaikeata pyörän kanssa? Sata ropisee, tili pom. Ja mummo haisee, haistakaa mummo. En sanonut teille YouTube. Mutta mikäs tässä? Ei ole. Minne sä menet? Mä käytiin sisällä. No niin. Tänään kuvaussessio ei vieläkään pääty. Tää on hyvä kuvauspaikka, vaikka mä tiedän ei ole. Tuopa soitaan yksi. Lähettele. Miten täällä on näin valoisaa? Palaa. Hitsi, täällä on valoisaa. Minkähän takia? Miksi mä otin kypärän mukaan? Tässä on huono paikka kuvata. Voi hitsi. Nyt näkyy ihan hyvin. Voi jumpi lautti. Voi jumpeti. Jumpeti. Voi itse. On huono elokuva ikinä ulkona. Miten huono tää paikka on kuvaamaan? Puhelinsyy.